Harri ja kumppanit ovat menossa puhuvan hatun luokse arvioitaviksi. Oi, tää on kauhea iso paikka. Erittäin iso. Paljon isää kynttilöitä ilmassa. Kaikki töllää meitä. Älkää töllätkö meitä, tai muuten te kuolette. Kivaa. Suora silta, ja toinenkin silta, ja kolmas silta. Ne on kyllä kivan näköisiä. Kaikki on vaan hiljaa. Niinpä. Soha. No niin, kaikki pikkuiset lapset ja pojat. No niin, täällä on tämmönen hattu, johon voitte mennä istumaan ja sitten teidät erotetaan koko Pitääkö sen joukosta. päälle istua vai? Jaa, pappa hiljaa. Mitä se sanoo? En mä tiedä mitä se puhuu. Se on kuuro. Kai. Niin, pelättää ehkä itteensä kanssa. Hiljaa. Mitä se meinas? En mä tiedä. No niin, tulkaapas ensimmäinen istumaan. Ja ensimmäinen saa olla joku, joka on jo joku. Ja tämän hatun laitan näin vain päähän. Ja ensimmäinen on Homeo. Mä pystyn siihen. Mä pystyn. Ei se pysty siihen. Ai, jännä. Selvä, hän on homopuolella. Jee! Kukas sitten? Tervetuloa joukkoomme. Homo, poika. Jee! Eihän se käs laitettu mun päähän. Ei niinkään. Se kuiskas silsettu. No niin, pones. Ai. Siis sellaiset juttuja. Mua sattuu päähän. Miksi? No kun mä oon sokea, täällä on liian kirkkaat valot. En tiedä. No niin, selvä tyhmyys päällä. No niin, nyt sä tulet Ron ja Ron, Dano, Volo. Ai, tää on tämmönen henkilö. Hän menee tuonne homopuolelle. Jee. Hän menee homopuolelle. Oi ei, paineita. Harry Potter. Paineita. Nyt tulee housuun. Mä haluun olla pahis. Ai, tämmönen tyyppi. Mä haluun olla pahis. Haluaa olla pahis ja on kyllä siinä kaikkia paskamieltäkin päässä. Ja sitten on semmoseita kaksimielisiä juttuja päässä. Ja tommonen hieno pornovideo. Älä laita mua homovähemmistöön. Minne hän menisi ehkä pornopuolelle tai sitten hän menisi tuonne Ei kattoon homovähemmistöön. istumaan. Tai sitten hän menisi tuonne, ei se sovi sinne. Tai sitten se menee... Ei homopuolueeseen. Se taitaa mennä homopuolueelle! Ei! Hyvä Harry, löydät homopuolelle! Ei! Mun unelmat on tuhottu. Terve, minä olen homo. No niin. Hyvä mies. Mä oon kuuluisa. Älä No nyt niin, riko. pikkuset fuksut ja pojat. Täältä tulee ihminen, joka sanoo jotakin. Jee, bileet pystyyn. Oh jee! Aha! Herkkuruokaa! Kanaa ja muffinsseja. Kalkkunaa! Kimppuun! Nam.
Hyvää kusta ja paskaa. Mitäs ne tekee? No en mä tiedä. No, ihan täynnä vielä. Oi, mikä toi on? Ollu. Mä olen tämmönen pedari. Tuleeko joku mun autoon? Dajol. Apua! Kummeluksia! Mitä vittua te mulle puhutte, vaikka mä en edes kuule mitään? Oliko kivaa? Mitä kivaa? No ruuhkaamassa. No, olihan se tosi kivaa. Joskin, miten sä voit olla kuollut? No, tällä lailla. No, näytäpäs, miten se tällä lailla on. No, se on tällä lailla. Voi vittu, kun on ällöttävää. Toi on ihan söpö jätkä. No niin, kaikki sitten tälle puolelle. Ja sitten, varokaa, nää voi muuttua. Oi, mitä täällä oikein Iso tapahtuu? portaat. Niin onkin. Oi, katsokaa, Kiva tuolta nähdä. yksi Vittu. liikkuu. Wow, no Ne matoja. kääntyy. No matoja. Ihan hirveetä. Niin onkin, mä voin kuolla täällä. Mä en halua kuolla. Kattokaa, toi kuva vetää käteen. Ja toikin vetää käteen. Oo. Ihku. Niin onkin. Hienoja kuvia. Juuri näin. Ovi auki tai tapahtuu hirveitä. Ei. Todellakaan tunnustana. Olipa hyvä tunnustana. Mitä nyt? Jee, me päästiin sisään. Ipi, me päästiin sisään. Tää on kiva paikka. Tää on oikein Tää hienon palaa näköinen paikka. tulta. Niin palaakin. Kohta tää koko talo palaa. Olohuone. On kiva paikka. Mutta nyt oikealle ei saa mennä. Eipä ylös saa mennä. Eipä tässä. Pitää vain olla. Iso unto. Mä valvon täällä näitä mun rottapiiren kaa. Ei kun rottapulun ei kun mikä toi on. Pöllö, huuhka ja kissa. Mä oon huono biologiassa.